Videon tarjoaa Farlight, suomalainen kevyiden retkeilyvarusteiden verkkokauppa. Good morning. What's good morning in Finnish? Hyvää huomenta. Genau. Genau. I'm gonna film you pooping. Put it on YouTube. I'm not Where's the explosion in the toilet? Moikka! Se on 27. vaelluspäivä ja kello on 25:10 ja mä lähdin just Brightwoodista. Mä pidin 2 lepopäivää siellä ja suuntana on Baden-Powell ja sen jälkeen sitten leirintäalue sen vuoren nyppylän jälkeen 15 mailia, josta enää vaan tarkoitus kävellä. Mä koitan ottaa aika rennosti, koska vitsit, mä ajattelin, että no niin, mä yritän kerätä itteni, mutta water tank lähti kotiin, mutta no semmoista se on. Ja ihan hyvällä fiiliksellä mä oon täällä. Mä oon vaan tämmönen herkkis, että mä liikutun vaan aina kaikesta mahdollisesta, mutta hyvällä fiiliksellä 2 lepopäivää tuli tarpeeseen. Vatsa on vähän sekaisin vielä, mutta toivottavasti se nyt tässä vähän rauhoittuisi. Voi olla, että se on myös vähän taas tämmöistä alkujännitystä, kun on takaisin täällä polulla. Mutta joo, mä tulin tänne polun varteen Clementinin ja Snackingin ja coachin kanssa. Ja me kaikki suunnataan samalle leirintäalueelle, että ainakin tänä illalla on todennäköisesti jotain seuraa sitten, että ei tarvii yksin olla, mutta toisaalta mä ihan mielelläni ehkä vaellan nyt vähän aikaa yksin. Jotenkin on se kuitenkin vähän rankkaa, kun saa kavereita ja sit tiet erkanee. Niin kyllä se aina niinku pikkasen pitää kerätä itteensä, mutta tosi hyviä muistoja, en vaihtaisi pois kyllä sitä aikaa niinku mitenkään, mutta joo. Nyt mä ehkä keskityn tähän kävelemiseen, enkä tähän herkistelyyn ja toivottavasti Baden-Powellin päällä on hienot maisemat, niin sit tulee hyvä fiilis. Mut semmoista. Jatketaan kävelemistä.
I don't have any empty bottles. Huomenta, kello on 6:20. Mä lähden leiristä. Oli aika kylmä yö, mutta ihan kohtuu ok nukuin. Heräsin vaan aina kun käänsin kylkeä, mutta nukuin taivasalla, koska olin niin laiska, että ei jaksanut pystyttää telttaa, mutta joo, heillä olikin loppupeleissä tosi hyvä päivä. Että tosi hyvällä fiiliksellä tuli leiriin ja yllättävän, tai siis se tuuli, mikä eilen oli, niin se oli aika petollinen, koska siis kyllä mä tunsin, että mun kädet oli vähän kohmeessa, mutta siinä kohtaa, kun mä yritin ottaa vettä siitä lähteestä ja pitää kiinni tosta vesipussista, niin mun näppivoimat loppu kesken, että se pussi tippui siitä. Ei vaan niinku, mä olin sen verran kohmeessa, että en mä saanut pidetty kiinni. Ja sitten piti pistää sadetakki tuulitakiksi, kun sen verran kova se tuuli oli. Mutta tänään pitäisi olla vähän lämpimämpi päivä. Ei mitään käsitystä kuinka lämmin. Mutta sen verran, että hanskat kädessä lähden leiristä. Mutta ei ollut vesipullot jäässä eikä mitään semmoista, että plussan puolelle näköjään jäätiin. Mä en vielä yhtään tiedä, minne mä leirini tänään teen. Mä ajattelin, että jossain 10 kilsan kohdalla pitäisi olla 10 kilsan, kun mailin kohdalla pitäisi olla vettä, niin mä pidän siinä lounastauon ja sitten suunnittelen loppupäivän sen mukaan, mutta toivottavasti polku on helppokulkunen, mukava, niin sais vähän tykitettyä sit niitä maileja tänään. Eihän mulla mikään kiire tässä ole, mutta jotenkin tekisi mieli kyllä vähän pistää vauhtia. Miksiköhän mä nyt liikutun taas tässä? Onpa omituista. No, ehkä mä vielä tästä tokenen, mutta joo,
siis ihan hyvä päivä eilinenkin oli. Että toki tietysti mä oon niinku surullinen. Että mulle niinku mä tiesin, kun mä tuun tänne reissuun, niin vaikein tulee olemaan se, että mä kiinnyn ihmisiin aika, no en mä tiedä edes aika helposti, mutta sit kun mä kiinnyn, niin sit se on vaan niinku jotenkin ihan perseestä, kun joutuu sanoa hyvästit. Mutta siis oli kyllä tosi hyvä päästä tänne polulle takaisin, että siis vaikka mä nyt taas pillitän, niin mulla oli tosi hyvä päivä eilen ja tuntui hyvältä taas kävellä 2 lepopäivän jälkeen, mutta mä toivon, että mun kaikki loppuvideot ei ole tämmöstä pillitystä. Mutta joo, olkapää menee taas hapoille tästä kameran pitämisestä, joten eiköhän jatketa matkaa. Sanoinko mä jo, että tää on mun 28. päivä polulla 4 viikkoa. Kohta tulee kuukausi täyteen. Aikamoista. Mun naama on varmaan vissiin vähän palannut eilen. Näyttäis vähän siltä. Täällä kävellään autotiellä. Pikkasen vajaa 3 mailia autotietä. Toi polku on suljettu sen takia, että sieltä on löytynyt uhanalaisia sammakoita. En nyt muista mikä laji oli kyseessä, mutta annetaan sammakoitten olla rauhassa ja kävellään täällä tiellä. Toisaalta mulle kyllä kelpaa vaihteeksi tämmönenkin pätkä. Niin kauan kun se ei ole ylämäkeä. Iltaa, se olisi 28. päivä. Nyt paketissa meni ihan sairaan hyvin tää päivä. Siis mä oon ihan hämmästynyt, kuin hyvin tää päivä meni. Mä en ole ihan varma, että kuinka paljon maileja tuli käveltyä. Mun Garmin Ranneken väitti 24, mutta mä vähän epäilen sitä. Toki mulla tuli 2 mailia ylimääräistä, koska mä unohdin mun 3-jalan yhteen paikkaan, missä mä kävin kakalla, niin sit mun piti käydä hakemassa. Se oli just ennen sitä 400 mailin markkeria, niin joo, mutta ihan älyttömän hyvä päivä. Ei ollut liian kuuma, ei tarvinnut pitää sen takia sijastaa ja mitään. Päätin pitkästä aikaa pystyttää teltan pystyyn, kuten näkyy, että mä oon viimeksi ennen Idlewildia pystyttänyt tän teltan. Mä aloin hiukan murehtia sitä, että onko se ihan hyvä idea käyttää tätä maavaatteena, että tuleeko tähän paljon reikiä tai jotain, mutta aamupäivästä ehkä hiukan oli vielä tunteet pinnassa, mutta nyt tuntuu, että on niinku taas päässyt niinku tekemisen makuun ja hyvällä fiiliksellä itsekseen kävellyt koko päivän. Tiettyä aina täällä nyt törmää ihmisiin, että ei täällä nyt ihan yksin kävellä, mutta tää on ihmettä. Mulla tuntuu, että menee nenä jotenkin ihan tukkoon tässä. Noinko mä allerginen jollekin, mitä mä söin. Mutta joo. Tässä alkaa taas olkapää väsymään tämän kameran pitämisestä, joten mä toivotan teille hyvää yötä ja huomenna sitten 29. päivää, jos mä oon mennyt ihan sekaisin näissä päivissä. Mä oon siis laskenut nämä lepopäivät nyt mukaan tähän, mutta joo, toivottavasti saan nukuttua. Hyvä on telttapaikka ja mukavan rauhallista ja näin. Mutta palataan taas huomenna asiaan. Terve! Täällä vietetään siestaa. Ei kauhean hyvässä asennossa eikä hyvässä paikassa, mutta ei täällä ollut varjoa yhtään missään. Ja mun piti alun perin päivittää sieltä
mikä sen paikan nimi nyt oli, missä oli se vesihana. En muista, mutta mun piti alun perin sieltä pistää teille päivitys, mutta mä saavuin sinne joskus 10:30 aikaan. Ja mä lähdin leiristä joku 5:05 tai jotain semmoista. Että hyvin on kulkenut tähän asti. Nyt ehkä pikkuinen semmonen iltapäiväväsymys tuli, mutta kellohan oli jo 2. Ja mä en ollut pitänyt kuin lyhyen tauon siinä vesipisteellä. Ja sitten istuin kerran yhdelle kivelle syömään loput Sour Patch Kidsit. Mutta mä makoilen tässä varmaan vielä puolisen tuntia ja sitten mä jatkan matkaa. Mulla on enää 6 mailia mun leiripaikalle, että se on ihan mukava. Tuossa on vaan semmonen yksi pieni ylämäki, mikä pitää ensin kiivetä, mutta mulla ei ole mikään kiire tässä. Kello on tosiaan, itse asiassa kello on nyt 3. Joo, ei tässä mitään kummallisempaa. Mä varmaan päivittelen, jos mä muistan, niin sit kun mä pääsen tonne leiriin, niin miten tää loppupäivä meni. Mutta tähän asti tosi hyvä päivä. Huomenta, kello on 5:10. Se on 30. vaelluspäivä. Ei ole vielä kuukausi, tänään on 14. toukokuuta. Huomenna tulee kuukausi täyteen. Uskomatonta, miten aika menee nopeasti. Lähdin leiristä tuossa 5 minuuttia sitten ja aurinko on tuolla nousemassa. Voitte ehkä nähdäkin nuo ihanat kauniit pastellin värit. Ai että. Ne on kyllä auringon nousut ja auringon laskut on täällä kyllä ihan parhaita. Mä en syönyt aamupalaa leirissä, koska mulla on vesi loppu. Mulla oli 2 desi vettä ja mä käytin sen mun aamukahviin, mutta se oli virhe, koska se vesi oli niin pahan makusta, että se pilasi mun aamukahvikokemuksen. Et ensi kerralla, jos mulla on sama tilanne, niin sit mä mieluummin vaan juon sen veden ja säästän sitten kahvit, kun on parempi laatuista vettä. Sitä pitäisi olla tästä 1,5 mailin päässä. Niin pysähdyn sitten ottamaan vettä 14 mailia yhteensä Actoniin, missä odottaa täydennyspaketti. Ainakin käyn suihkussa, varmaan pesen vaatteet. Voi olla, että mä jään sinne yöksi. Koska no nyt tietysti kun jalat tässä lämpee, niin alkaa olla tässä ihan hyvä fiilis, mutta huomasin, että pikkasen aamukankeutta, akillesjänteet on jäykät ja pikkasen ehkä polvet natisee. Vaikka niiden kanssa ei ole ollut mitään ongelmia, mutta heti esterataa täällä aamulla. Ylitetään kepakkoja, mutta joo, semmoista. Ei mitään, mä jatkan tässä matkaani ja hakemaan sitä vettä ja katsotaan mitä tää päivä pitää sisällään. Lämmin päivä ainakin tiedossa, että toivottavasti on helppokulkuinen polku ja pääsisin aikaisin perille ennen puolta päivää. Se olisi aika jees. Mutta mä jatkan tätä kävelyä täällä ja päivittelen sitten taas kuulumisia myöhemmin, kun on jotain kerrottavaa. Oho, voin kertoa, että on pikkasen kuuma
Mä en tiedä näkyykö tähän kameralle nämä mun hikipisarat, mitkä valuu naamalla, mutta olisi varmaan pitänyt herätä vielä tuntia aiemmin. Mä saan kärsiä tästä siitä, että mä en herännyt aikaisin ja söin aamupalaa tuolla vesipisteellä. Mikä ihmeen Ranger Stationi olikaan, mutta no vielä jaksaa hymyilyttää, niin ei tää ole niin vakavaa, mutta voin kertoa, että mennään kyllä mukavuusalueen rajamailla, mutta alle 4 mailia. Alle 4 mailia. Ja kylmää juotavaa. Ai että. Huhhuh. Aikamoista. Hoho. Tervetuloa aavikolle. Joo, täällä ollaan Acton RV Campilla. Tämmönen leirintäalue. Täällä on paljon ehkä näkyy muita telttailijoita ja sitten PCT-vaeltajia. Ja tuolla näkyy uima-allas. Siellä on jengi uimassa. Mutta joo, ihan mukava mesta. Toivottavasti täällä vaan saa nukuttua, kun niin paljon jengiä. Mutta joo, tarkoitus olisi tässä viettää yö ja sitten huomenna aamulla lähteä tosi aikaisin 10 mailia Aqua Dulceen ja siellä sitten lounasta ja siestaa. Ja mä sain itse asiassa Sarilta, joka asuu täällä Yhdysvalloissa, niin mun täydennyspaketin. Ja mulla ei ole mitään käsitystä mitä täällä on, mutta mä oon ihan sairaan innoissani. Mutta joo, katsotaan mitä siellä paketin sisällä on. Niin. Ei vitsit kyllä. Oho. Mä arvasin, että mä liikutun tästä, mutta kiitos vielä kerran Sari. Mä vaan itken näillä videoilla, mutta ihmisten ystävällisyys on vaan jotain semmoista, mikä saa mut liikuttumaan. Mutta täällähän on vaikka mitä. Ei vitsi, täällä on vaikka mitä. Oh, ei vitsit. Oh. Herra jestas. Oi vitsi, kattokaa vähän. Mitä? Mä en kestä. Mulla on ihan kunnon juhlat. Mä lähden täältä. Täällä on pekonia ja kaikkea. Siis vitsi. Ei mä oikeesti Sari, ihana. Täällä on vielä tämmösiä. Näitä kalliita. Ei vitsit. Kiitos hei Sari ihan älyttömän paljon. Vitsit, tää on kyllä... Tää on kyllä hyvä päivä. No niin, nyt mä lopetan tämän kuvaamisen ennen kuin mä pillitän täällä vaan koko ajan. I got a discount because I had to wait so long for Uber ride and it didn't come, so maybe we can use them on the way back. Nice. Bon appetit! Bon appetit. Huomenta, kello on 5:10. Mä lähdin 15 Actonista, tai siitä leirintäalueelta siis. Tulossa kuuma päivä. Mä toivoisin, että mä ehtisin 10 mennessä tonne Aqua Dulceen. Ja sit siellä siestaa varmaan ainakin 5 asti. Voi olla, että mä etin jonkun paikan, missä mä saan otettu pienet päikkärit tai jotain semmoista, mutta ja sitten lähden joskus 5 aikaa eteenpäin ja varmaan sitten vaellan vähän yötä vasten tai yötä iltaa. Täällähän tulee pimeä siis joskus 8 aikaa, niin varmaan sitten vähän aikaa otsalampun valossa. Tänään tulee kuukausi täyteen polulla. Aika moista kyllä. Mutta
pakko kyllä sanoa, että kyllä sen huomaa kropastakin, että pikkasen alkaa olemaan vähän väsynyt. Että paino on tippunut, mutta varmaan ei sen enempää mitä normaalistikaan. Sori, tässä on vähän tekninen tää polku, niin en nyt pysty katsoa sinne kameraan, mutta joo, silleen huomaa, että niinku ylämäkeen kun menee, niin pienikin ylämäki niin hapottaa ihan pirusti ja vähän väsynyt vaan. Että voi olla, että mä alun perin suunnittelin, että olisi 6 päivää Tehachapiin, eli 20 mailin päiviä. Mutta voi olla, että katsotaan nyt miten tää fiilis tästä menee, että jos mä lyhennän sitä jonkun päivän, nyt pidennän päivällä. Mutta ihan fiiliksen mukaan mennään, mutta tänä aamulla on pikkasen väsynyt tunnelma, mutta kyllä nämä auringon nousut täällä on vaan aina hienoja. Harmi vaan, että ne ei tässä kameralla koskaan näytä yhtään hienoilta, mitä ne täällä näyttää. Mutta joo, Acqua Dulceen syömä ruokaa. Mä koitan varmaan tänään syödä vähän normaalia enemmän. Saa vähän polttoainetta ja semmoista. Mutta ihan hyvillä fiiliksillä muuten tähän päivään, vaikka vähän väsyneeltä kroppa tuntuukin. Mutta se kuuluu myös tähän asiaan, että ei täällä aina voi olla iskussa. Mutta mä päivittelen teille sitten taas kuulumisia varmaan Acqua Dulcesta sit viimeistään. Is it this one or? I'm confused. Probably they come together again. They're so cute though! They're not really like other bears. Change my pants, like put them on the right way, just went behind the wall. Oh yes. So, Thank you. no, so the Mexican burrito is this one. And then the Mexican burrito is this one. I tried Okay, we're ready. I'm ready. Yes. I want a vegetarian omelette with cheese too. Yes. Got you. I don't think this will like it if we. And also do not accept rides from ponytail. Ponytail and Ted. Avoid them in Tehachapi. Good to know. Moikka, kello on nyt 5:30 itse asiassa. Me ollaan lähdössä just täältä Acqua Dulcesta eteenpäin kohti Tehachapia. Tänään varmaan 11,5 mailia vielä edessä. Joudutaan varmaan käyttää otsalampua. Ei tarvinnut vaeltaa tuolla helteessä. Syötiin hyvin.
aamiaisburrito ja sitten mä söin salaatin vielä tossa just ennen kuin mä lähdin. Mitä mä ois lähtenyt vielä? Mitä mä oikein selitän tänne kameraan? We will do that too.